Moikka kaikille ja tervetuloa Vastuullisuus-videosarjan pariin. Tällä videolla me käsitellään muutamaa yhtiötä, jotka on valikoitunut meidän seurannasta tämmöiselle ESG-listalle. Eli me ollaan valikoitu semmoisia yhtiöitä, jotka on erityisesti meidän arviomme mukaan hyötyneet vastuullisuustrendeistä. Ja tänään meillä on käsittelyssä Kempower. Henri Parkkinen pääsee kertomaan, että miksi kyseinen yhtiö on valikoitunut listalle. Joo, Kempower on listalla sen takia, että yhtiö tuottaa latauslaitteita. Ja latauslaitteilla ja latauslaitteiden avulla edesautetaan sitä, että yhä suurempi osa liikennekäytössä olevista ajoneuvoista voi käyttää käyttövoimana jotain muuta kuin näitä perinteisiä nestemäisiä polttoaineita, eli bensiiniä ja dieseliä. Tämä markkina on vasta hyvin aluillaan, mutta kaikki kansalliset ja kansainväliset pyrkimykset tällä hetkellä tavoittelee hyvin vahvasti A. ilmastorasituksen pienentämistä, B. päästöjen pienentämistä ja sitä, että pitkällä aikavälillä päästäisiin yhä enemmän irti näistä perinteisistä polttoaineista. Se on pitkä ja pitkä prosessi, mutta yhtä kaikki, niin tämän takia Kempowerilla on tuote, joka tukee ilmastopyrkimysten, ei ilmastopyrkimysten vähentämistä, vaan ilmastorasituksen vähentämistä. Just näin. No hei, monet meistä on päässyt viime aikoina lukemaan Yhdysvaltojen valloituksesta, niin miten se etenee? Joo, se etenee sillä tavalla, että se on aika lailla aikataulussaan ja alkuvaiheessaan. Eli yhtiöllä on tavoitteena aloittaa kokoonpanotuotanto Yhdysvalloissa kuluvan vuoden loppuun mennessä. Yhdysvallat on latauslaitteiden osalta meidän näkemyksen mukaan houkutteleva markkina, mutta Yhdysvaltojen markkinoiden osalta samalla tavalla kuin yhtiön osalta, niin kannattaa olla pitkäjänteinen. Eli kuten tuossa alussa sanoin, niin markkina on vasta muovautumassa, se kasvaa ja muuta, mutta se latausmäärien kasvu, latausasemien kasvu, se tapahtuu pitkällä aikavälillä. Just näin. No hei, nyt kun Kempowerista puhutaan, niin pakko kysyä sitä, että tämä yhtiöhän on aika hiljattain tullut meidän seurantaan. Joo, yhtiö listautuu 2021 vuoden loppupuolella ja meidän seurantaan yhtiö tuli elokuussa. Joo, eli reilu puolisen vuotta on ollut meillä seurannassa. No niin, ja hyvä näin. Hei, loppuun Henkka, haluaisin vielä sulta kysyä sitä, että nyt esimerkiksi minä yksityissijoittajana, niin mistä kaikista lähteistä mä voin etsiä lisää tietoa yhtiöiden vastuullisuuteen liittyen? No sitä on kyllä onneksi hyvin paljon saatavilla, eli yhtiön nettisivut. Sinne ohjaisin kaikki vastuullisuusasioista kiinnostuneet ja itse asiassa kaikki, ketkä on kiinnostuneet sijoittamista jostain yksittäisestä yhtiöstä. Eli yhtiöiden vastuullisuusmateriaalien kattavuus on laajentunut todella paljon viime vuosien aikana. Siellä on sekä numerista aineistoa esimerkkinä, että miten päästöt on kehittynyt yhtiön toiminnassa, miten veden käyttö, miten toteutuu henkilöstön monimuotoisuuteen liittyviä asioita ja näin paljon. Että hyvin paljon numerista aineistoa, mutta sen numerisen aineiston lisäksi niin vähintään yhtä tärkeää on tutustua siihen laadulliseen aineistoon. Eli miten yhtiö kuvaa omaa vastuullisuustekemistään, minkälaisia tavoitteita heillä on vastuullisuudesta. Ja yleensäkin ottaen, ainakin oma kokemukseni perusteella, voin todeta, että mitä enemmän siihen yhtiön vastuullisuusmateriaaliin tutustuu, sitä paremman käsityksen saa niistä kaikista vastuullisuuden ulottuvuuksista, mitä yhtiöllä on. Vaikka itsekin on montaa yhtiötä seurannut pitkän aikaa, niin tämän vastuullisuusteemankin osalta on tullut paljon semmoisia yllättäviä asioita ja semmoisia oivalluksia, että hei, näinhän tämä meneekin ja tällähän on itse asiassa vaikutusta tänne ja tänne. Suosittelen kaikille ehdottomasti muun numeroaineiston lisäksi ja muun laadullisen aineiston lisäksi, mitä yhtiöiden nettisivuilta löytyy. Kyllä, tämä oli tosi hyvä vinkki. Ja toinen vinkki on se, että jos ESG-asiat vielä enemmän kiinnostaa, niin kannattaa käydä kurkkaamassa meidän seurannassa olevien yhtiöiden yhtiöraporttien lopusta olevaa ESG-liitettä. Sieltä löytyy paljon ajankohtaista tietoa yhtiöiden ESG-asioihin liittyen. Kiitos. Joo, kiitoksia.